Ihoi! Mereltä hei! Juu, täällä ollaan ja paistatellaan päivää ja tämmönen veikkauksen uutuus löytyi. Joo, tosta käytiin eilen kaupassa matkalla, niin tosiaan noin pongattiin tänne laivatus ja 10 euroa, että vähän hinta vahvaa. Kallista! Ei kuuma peruna nyt. Joo! Päävoitto on 300 000 euroa. Joo, laittakaa HD päälle ja pauselle, niin luette nämä sitten. Eli pari kappaletta on 300 000 euroa arvoitto ja sitten on 10 euroa, eli minkä verran maksokin. Ja 500 000 arpaa painettu ja 150 000 painettu, eli reilussa ihan joka kolmannessa, mutta melkein. Ja myöhään on voimassa tämäkin. Niin. Eli niin pari vuotta, puolitoista vuotta. Ja idea on sitten se, että täältä raaputaan koordinaattia ja sitten täältä raaputellaan. Ja sitten jos tulee potskeja ja tämmöisiä esiin, niin sitten Voittaa sen, mitä siinä laivan kohdalla on. Niin. Mä miettii, että mistä suunnasta mä raaputan, että mä kauheasti nyt tulee just paria tuolta tiellä. Niin, no. Kumminkin vähän väärää suuntaa. Ja siellä on toi tarkastusnummeri. Mä voin pitää täältä kiinni, niin sä voit. D5. D5. Tuliko osuma vain huti? Tuli täällä joku. Osuma. Dri. Kapuum! Tai niinku se sun vanha peli sanoo. Piip, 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 piip. Ei, kun se vähän siinäkin semmoinen. Oliko siinä oikein hieno tää ääni? Mä muistin vaan, että se piipittää kauheasti. Mulla on siis vanha semmoinen 80-luvun laivanupotuspeli. Niin. Nyt tuli huti. A1, se on helppo. Molskis. Ainahan sitä tulee se piuu äänistä pelistä, mutta sitten se riippuu, jos se osuu, niin se tulee se semmoinen hieno, semmoinen ja sitten jos ei se osu, niin sitten se jatkaa sitä piipitystä. Okei, okay. Eli jatkan piipitystä. F5. Toi. Piip, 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 piip. Otetaan tässä meidän koneessa olla ihan oma tää. Aijaa. C4. Piip, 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 piip. E4. Piip, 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 piip. Tästä tulee nyt vähän. Mä sieltä raaputtelen etukäteen. Voidaan me tuo pieni voitto summa saada tuossa. Tai se sitä sanoo, että se on pieni. Tuo on pieni laiva. Ei, sehän on toi keskikkona. No, ai se on se. Se olisi hauskempi, kun olisi tehty niin, että sä et pysty tässä välipalassa sanoa, että mikä laiva sieltä on tulossa. Niin. G3. Sitten se on siinä toisinpäin vaan, siksi se näyttää niin hassulta. Joo, mutta kun mä olen ylös alasin. Aha, siellä on toi se Linda. Se on soutuvene. Linda. B5. Oho. No se on ton isän laivan toi joka pala. Pitäis vaan tulla vielä niinku tää ja tääkin. D6, siellä ei mitään ihan takuu varmasti. Piip, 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 piip. A3. A3 toi. Kato. Osuma. Se on toi jättilaivan. Ei kappala. Tää.
Mutta ei mitään. Ei mitään. Olipas reilua. A5. A5. Pip, pip, pip. Oho, ohi meni. Se... Viisi. Katos, katos. Onko se nyt jo... Ei. Yksi. Vieläkö yksi pitäis saada? Joo. Menemme kyllä kiskalta katsomaan, jos täti saa sanoa. Tai sitten te voitte taas siellä tarkistaa. F2. D3. Kato. Osuma. Osuma. No se on toi jättilaivan kato. Mm. F1. Osuma. Osuma. Puolikas vene. Se oli tämä Linda Line, ei kun soutuvene. A7. Blip, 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 blip. D7. Tulee kyllä hyvin osumia. Joo, siis auta, jos ei koko laiva uppoa. D1. Tästä voi siis useammankin laivan saada. Taas soutuvene. Meillä on aina se puolikkaita veneitä. E3. Jäikö nyt voitot saamatta sitten? No jäi voitot saamatta. Joo. Kyllä me siellä kiskalla käydään nyt tsekkaamassa. Mut katsotaan mitä me oltais voitu voittaa. Niin. 20 olisi tullut tommosesta lautasta. Tiia. Mikä tänään nimet on keksinyt näitä? Niin, Tiia niminen laiva. Naisten nimiä laivoille annetaan. 30 olisi tullut soutuveneistä, eli lindoista. 100 € olisi tullut Aurorasta. Uh-huh. Ja Katariinasta olisi tullut 200 €. Joo. Oliko nyt näin, että tästä ei sitten tullut mitään? Ei tullut mitään. Tää oli mun mielestä vähän outo, että siellä oli yksi tommonen. Ehkä siinä. Tätä voi vinguttaa tuossa kiskalla, että hei, onks tässä voittoa? Varmuuden puhuksi. Joo, mut kiitos kun katsoit tänne asti. Oli pitkä video. Pitkä video tällä kertaa. Vai meille pitkä video? Me yleensä tehdään aika lyhyitä videoita. Niin. Suppa ja tykkää, jos tykkäsit. Niin. Joo, moi moi, kesäisiin tunnelmiin. Kesäisiin tunnelmiin.